Tervetuloa riipimään piimää bäkkärille Blind Channelin kanssa. Jätkät, mä kuulin, että teidän jenkkirundilla teille ei ollut Raiderissa ollenkaan alkoholia, joten mä tilasin pöydän täyteen maitotuotteita. Eikö hyvä juttu? Todellakin. Aivan loistava. Hyvä. Tämä on loistava Suomen suolistosairaamalle bändille. Niin. Nehän tää pois altamaan, niin. Huomenna. Let's go. Joo. Mutta homma toimii siis niin, että mä esitän taas kysymyksiä tai väittämiä, ja se, ketä se teidän mielestä teidän bändistä parhaiten kuvaa, niin kirjoitatte sen nimen siihen tauluun, mikä teillä on kädessä. Testataan ensin, että noi tussit toimii, eli kirjoittakaa oma nimi siihen tauluun niin isolla kuin maan saatte. Ja tosissaan se, kenen nime on eniten täällä, niin saa nauttia tästä sitten aina yhden lasillisen piimää. Jos on 2 samaa nimeä esimerkiksi tarpeeksi monta kertaa, niin molemmat juo. Ja sitten näytetään tänne kaikki. Just näin, joo. Kaikki on kirjoittanut oman nimensä, niin otetaan siitä, juokaa kaikki sitten yhdet tuopit siitä heti kärkeen. Mut tussit toimii, se on pääasia. Tää on mun lapsuuden trauma, mä en pysty tähän. Onko se sun lapsuuden trauma? Joo, tää on mun lapsuuden trauma. Tiedätkö, että nyt tästä tulee sun aikuisuuden trauma? Okei. Et sä voi olla noin nopea. Jätkät, te ootte rokkareita. Mitä siellä on ainoastaan Tommi vetänyt jo? Okei, mut pistäkää siihen. Tää oli tämmöstä harjoittelua, niin lähdetään oikeesti vähän katsoa. Ensimmäinen kysymys. Tää on nyt for real. Okei. Kenellä nousee todennäköisimmin kusi päähän? Tuleeko tästä nyt pahakin trauma vai? Tuntuuko susta siltä? Kirjoita nyt joku siihen, niin ehkä joku ei kirjoita. No niin, onks kaikki valmiit? Käännetääs. Joel. Ja niin. Anna mennä. Ei mitään, ota siitä ja... Ei muuta kuin pohjanmakkautta. Mennään vaan. Just näin. Muista, että se ei ole laktoositon. Encore, yes! Näin. Mä otan tän jo tähän. Heikko. Ei toista, please. Ei, mä yritän täältä. Hei, kuka hajottaa todennäköisimmin hotellihuoneen? Hei. Okei. Tämäkin on muuten käynyt. On käynyt? Aha. Se on käynyt, ja onko kirjoitettu ei muuta kuin... Kyllä. Ympäri... Olli. Tommi. Okei. Come on. Mä haluan tässä vaiheessa kysyä, että Joonas, minkä takia sä luulet, että about kaikki vastas Tommi? En mä tiedä, mutta sanotaanko näin, että mulla oli kämpillä sohva. Ehjä sohva. Se ei ollut hotellihuone, se oli Ei sohva. niin. Ja tiedätkö, yhden hotellijohtaja saattaa sanoa, että mulla oli kämpissä sohva. Nimenomaan. Okei. Hei, ei mitään muuta kuin... Tsemppi oikeastaan, anna mennä vaan. Siitä vaan. Just näin. Joo, mä tän ennenkin. Ai. Älä siihen takia. Se on ammattilainen. Se on kallis. Onko se kuinka hotellihuoneet sä oot oikeesti? Onko sä rikkonut hotellihuoneet? Mä kyllä muistan, että mä olisin yhtään rikkonut. Oikea vastaus. Menit sun roska silmään. Mä en muista. Okei. Pyhinovi. Kiitos. Selvä homma. Tykkää tosta piimestä toi äijä. Hei. Mä en oo ikinä tykännyt piimät. Yhdeksän mut tyynyt. Tää on oikein jees. No siis, sä huomaat niinkö... Niin. Ei tätä Okei. yhtään Hei. edes. Kenellä on parhaat vitsit? Onko helppo vai vaikea? Onko valmista? Oota, kuinka monta nimeä sä kirjoitat? No niin. Ja käännetään. Aleksi, Olli, Aleksi. Olli, Aleksi. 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 Hei! Aleksi, ennen kuin juot. Kyllä. Sulla on parhaat vitsit. Kerro joku hyvä. Odottakaa hetki. Oh no. Kerro joku hyvä. Ne on enemmän semmoista daddy... Valomerkki pelasti. Tiedätkö mitä? No. Otetaan kaikki tästä piimät. Nimittäin valomerkki tuli. Onneksi on pöytä vielä täynnä, niin me jäädään tänne vetää. Hei, kiitos Blind Channelille tulitte. Ja ota ihmeessä he vielä. Yes!